Energy Drink and Gum. Klikkaa plus.fi. Autot huoltaa plus pikahuolto ja öljyt vaihtaa Mobil 1 Express. Tervetuloa seuraamaan Lamborghini Blancpain Super Trofeo -ratasarjan kilpailukauden neljännen osakilpailu viikonlopun tapahtumia tänne legendaariselle Belgian Spa-Francorchampsin radalle. Nyt ajettavissa kauden neljännessä osakilpailuviikonlopussa suomalaiskuljettajat Mikko Eskelinen ja Patrik Kujala taistelevat palkintokorokesijoituksista. Lähdetään tästä nyt suoraan tuonne radalle katsomaan, miten äijien oikein näissä kapinoissa käy. Tervetuloa mukaan! Huhtikuussa Italian Monzan radalta alkanut Euroopan mestaruussarja on matkanut Englannin ja Ranskan radoilta tänne Belgian perinteikkäälle 7 kilometrin pituiselle formularadalle, jossa nyt yhteensä 50 autokuntaa kilpailee mainen ja kunnian lisäksi arvokkaista EM-pisteistä. Esimakua tämän radan vaativuudesta saadaan jo lämmittelykierroksella, kun tässä amatörin luokan kuljettaja Tim Muller menettää italialaisen härän hallinnan ja paiskautuu ratavalliin. Hänen kilpailunsa päättyy jo ennen kuin se ehtii alkaa. Tähän sarjan seitsemänteen osakilpailuun lähdetään suomalaiskomennossa, kun hallitseva sarjamestari Patrik Kujala starttaa paalupaikalta ja Mikko Eskelisen autokunnan avausajovuoroa ajava sveitsiläinen Freddy Barth sipailisee liikkeelle 12 lähtöruudusta. Startti on puhdas eikä kärjen osalta murheita mahdu matkaan. Kujala lähtee viemään letkaa ja peränsä hän saa Nicolas Armindon sekä tallitoveri Rolf Inationin. Freddy Barth onnistuu lähtöhässäkässä nappaamaan yhden sijan ja oranssisella autollaan syöksyy mainekkaaseen Aruusin mutkayhdistelmään sijalta 11. Kun 7 kilometrin mittaisella radalla on yhteensä 50 kappaletta 620 hevosvoimaista autokuntaa, niin siinä riittää jokaiselle haastetta kerrakseen. Aika, jossa Barth jäi Kujalan vauhdista 2,4 sekuntia ja se tosiaan riitti sijaan 12, kun tässä radan ensimmäisessä mutkassa on rytissyt. Kärkikuljettajin lukeutuva Amir Krensian kilpailu päättyy ratavalliin, hänen autonsa jää vaaralliseen paikkaan ja kilpailun tuomaristo tekee välittömän päätöksen keltaista lipuista ja turva-autosta, jotta kilpurista irronneet mutterit saadaan turvallisesti kerättyä radalta pois. Krensian lisäksi osallisena kolarin on italialainen Marco Mappelli, jonka autorenkaattomana on pysähtynyt suoraan ajolinjalle. Jotta lisävahingolta vältytään, niin näin ollen keltaiset liput ja turva-auto oli ainoa oikea ratkaisu. Tosin Eskelisen autokunnan kilpailustrategialle tämä tilanne oli myrkkyä. Hypätään tässä Mikon autokunnan Freddy Barthin jousille ja katsotaan tilanne, kun keltaiset liput pompsahtavat esiin. Freddy tässä painaa kohti Les Combesin mutkayhdistelmää ja matkallaan sipaisee ohitse Rick Breukersista, samalla kun keltaiset ledivalot alkavat liehua. Freddy ei valoja näe, vaan painaa Breukersista ohitse nimenomaisesti keltaisen lippujen vaikutusalueella. Kilpailun tuomaristo palkitsee tämän ohituksen varikon läpeä jo rangaistuksella, kun tässä 10 minuuttia myöhemmin kilpailu lähtee uudestaan käyntiin. Patrik Kujala laittaa kärjessä pitkää puuta uuniin ja pyrkii jälleen karkaamaan toisena tulevalta Nicolas Armindolta ja tallitoveri Rolf Inationilta. Eskelisen autokunnan Freddy Barth jatkaa matkaa 11 sieltä ja tietoisena saamastaan varikon läpi ja jo rangaistuksesta. Käytännössä tämä penaltti tarkoittaa sitä, että palkintojuhlallisuudet voitaan hänen ja jyväskyläläisen Mikko Eskelisen osalta tässä kilpailussa unohtaa. Periksi antamattomana kilvan ajajana oikealla oranssisella autolla ajava Barth ei kuitenkaan luovuta, vaan kiusaa edellään sinisellä autolla ajava Simone Pelleni Krelliä. Koska tässä Lamborghini-sarjassa kaikki autokunnat mittaavat vauhtiaan toisinsa nähden tasavertaisilla autoilla, niin erot syntyvät kuljettajien ajotaidoista. Siksipä juuri tämä sarja nauttiikin Euroopassa erittäin suurta statusta ja sen suosiota erinomaisesti kertoo ennätysmäärä kilpailijoita. Koskaan sarjan 8-vuotisessa historiassa ei aikaisemmin ole ollut 50 autokuntaa viivalla mittaamassa paremmuuttaan. Kiivas kilvanajo tarjoaa luonnollisesti paljon viihdettä yleisölle. Tässä pro-luokan kärkkimies Vito Posticlione ajautuu Rivage-mutkassa leveäksi ja kun hän nurmikon kautta palaa radalle, niin pito häviää ja tuloksena on näyttävä spinnaus. Posticlionen onneksi radan turva-alue on riittävä ja matka pääsee jatkumaan. Tosin nämä piruletit pudottavat hänet 7 sieltä sijalle 20 ja mestaruustaistossa tämä ajovirhe pudottaa hänet hopea sijalle. Kun kilpailusta on ajettu 15 minuuttia, niin iso Pate Kujala on karannut maisemaan. Hänen takanaan Nicolas Armindo on myös vakiinnuttanut kakkossijan, mutta pronssille onkin sitten tunkua, kun tässä neljä kuljettajaa haluaa päästä suihkuttelemaan tuota samppakaljaa.
Les Combes mutkayhdistelmään tultaessa Florian Spengler nappaa Rolf Inationin päänahan ja nousee tälle himoitulle sijalle. Hetkeä myöhemmin Ination on jälleen paineen alla, kun radan viimeisessä bussipysäkin mutkassa Ian McLeod ahistelee saksalaista, joka kuitenkin leveäksi ajoista huolimatta kestää tämän hyökkäyksen. Samassa yhteydessä tuolla takana oranssisen Freddy Barthin edessä Nicolas Armindo on spinnannut ja näin kakkosia menee uudelleen jakoon. Freddy kiittää, kumartaa ja nousee jo seitsemännelle sijalle. Kuitenkin häntä rasittaa tuo tuomariston antama rangaistus. Sitten arkaa varikko hässäkkä, kun jokainen autokunta on pakotettu käymään varikolla tekemässä reilun minuutin mittaisen pakollisen pysähdyksen. Pate Kujala ei sille vielä tule, vaan pahtaa jo turvallisen tuntuisessa 12 sekunnin johtoasemassa. Varikkopysähdyksen aikana voidaan suorittaa kuljettajan vaihto tai sitten vain odotella, että tiimalaisessa tarvittava aika hupenee ja yksin ajava voi jatkaa matkaa. Tämän Spa-Francorchampsin radan varikkosuora on lähes kilometrin mittainen, joten pelkästään sen läpiajaminen sallittua nopeutta pitkin kestää minuutin verran. Näin ollen tiimeillä on iso haaste saada optimoitua varikkopysähdys sellaiseen väliin, ettei heidän autokuntansa menetä siinä arvokkaita sekunteja, kun tässä Ian McLeod pitää kuin pitääkin kolmannen sijan Martin Kodrikia vastaan. Mäntsäläläinen Patrik Kujala siis johtaa, ja tässä tulee kakkos- ja kolmos- ja nelossijan miehet, joiden takana vitossijalla väijyy Mikko Eskelisen autokunnan Freddy Barth. Nämä vauhtihirmut eivät siis ole vielä varikkopysähdystään tehneet, vaan jättävät sen varikkoikkunan viimeiseen hetkeen, kun sitten Rolf Inationilla jälleen jää jarrutus hieman liian pitkäiseksi ja samalla hän syöksyykin varikolle suorittamaan tuota varikkopysähdystään. Tämän seurauksena Freddy Barth nousee jo huikeasti kolmossijalle. Kierrosta myöhemmin ja varikkoikkunan viimeisillä hetkillä Patrik Kujala tulee varikkopysähdykselleen ja luovuttamaan kilpurin tallitoverilleen sveitsiläiselle amatöörikuljettaja Adrian Amstutzille. Viime vuonna Pro-luokkaa ja nyt Pro-M-luokkaa mennen ja tullen hallitseva Kujala ajoi jälleen kaikilta karkuun. Ja näin ollen Amstutzille jää suhteellisen helppo tehtävä jatkaa radan kärkimiehenä, kun tässä Freddy Barth tulee suorittamaan samanlaisen rituaalin. Vaikka tässä kohtaa tilanne näyttää sinivalkoisin silmin katsottuna erinomaiselta, niin muistetaan, että ensimmäisellä kierroksella Barth ohitti keltaisten lippujen vaikutusalueella ja siten penaltti on siitä vielä kärsimättä, kun tässä varikolta palaa radalle niin Simone Pellegrini kuin tiukasti hänen vanaveessa ajava tanskalainen ja tässä kilpailussa yllättävän alavireissä vauhdissa oleva aikaisempien osakilpailujen suvereni voittaja Dennis Lind, joka ei tästä ohituksesta huolimatta mahdu 10 nopeimman joukkoon. Samanaikaisesti Mikko Eskelistä köytetään osaksi kilpuriaan, ja kohta hän pääsee radalle kuitenkin tietäen, että hänen kohtalonaan on kärsiä tiimikaveri Barthin saama rangaistus. Ilman sitä pientä laittomuutta tämäkin kaksikko ajaisi palkintokorokesijoituksesta. Tässä tilannetta Kujalan autokunnan Adrian Amstutz on hulppiassa 25 sekunnin johdossa ja Eskelisen autokunta neljäntenä ja samalla tukevasti kiinni Pro-M-luokan pronssipystissä. Tilanne näyttää muutenkin varsin hämmentävältä, koska 8 nopeimman joukkoon mahtuu vain 2 pro- eli ammattilaskuljettajan autokuntaa. Eli hiiret hyppivät pöydälle, samalla kun tässä Mikko Eskelinen käynnistää koneet ja lähtee suorittamaan omaa suoritustaan. Takavetoisella autolla tuupattaessa pienikin virhe kostautuu heti isoina murheina. Tässä Rafal Mikrut avaa kaasun hieman liian aikaisin ja spinnailee yleisölle autourheilullista viihdykettä. 620 hevosen hallitseminen näyttää haastavalta. Haastavaa se on Eskeliselläkin, joka tässä painaa ohitse kierroksella hitaammasta kanssakilpailijasta ja samalla itse joutuu ammattimies Vito Posticlionen passaamaksi. Mikon kilvana jo on muuttunut nautiskelun puolelle, koska kilpailuinsinööri on tämän kierroksen päätteeksi pyytänyt suomalaiskuskin suorittamaan Barthin saaman rangaistuksen. 15 minuuttia kiivasta kilvan ajoa jäljellä tästä ensimmäistä osakilpailusta, ja tässä Florian Spengler, Harald Siegelmitz ja Rolf Inationin kisaavat kakkossijasta. Pate Kujalan autokunnan Adrian Amstutzin etumatkaa he eivät keskinäisen lahistelun seurauksena saa kurottua umpeen. Vihreällä autolla kornuttava Siegelmitz vetää tässä leikissä pidemmän korren, kun hänen kaasujalan asentonsa ei pelkää tätä legendaarista Arussin mutkayhdistelmää. Lamborghini Blancpain Super Trofeo -ratasarjaa on siis tahkottu kohta 8 vuotta, ja vuosi sitten siinä leivottiin sen historian ensimmäinen suomalaismestari, kun Patrik Kujala voitti koko sarjan. Samalla sinivalkoista moottoriurheiluhistoriaa teki myös suomalainen Mikko Eskelinen, joka saavutti Pro-M-luokan EM-hopean ja MM-pronssin. Kujala on tänäkin vuonna ajamassa mestaruuteen, kun taas Eskelisen kohtalona taitaa olla jäädä EM-mitalitaistelun ulkopuolelle. Sinetti Mikon mitalitoiveiden karjutumiselle tulee tässä.
Tiimipäällikkö käskyttää jyväskyläläisen suorittamaan partin rangaistuksen, eli kilometrit ajamanopeutta varikkosuoraa pitkin ajaen. Siinä sitä Eskelinen ehtii ajatuskuplissaan miettimään lämmintä merivettä, kuumaa aurinkoa, huojuvia palmuja ja totta kai kylmää urheilujuomaa, koska enää ei tarvitse unelmoida EM-mitallista. 14 kierrosta takana ja 7 minuuttia ajamatta. Amstutzin johto on supistunut 10 sekunnilla, mutta silti on 15 sekuntia. Harald Jägermeister on toisena Florian Spengler ja Rolf Ineichen vanavedessään. Varikon läpiajorangaistuksen myötä Eskelisen autokunta putosi harmillisesti sijalta 4 sijalle 23. Tätä kilpailua edeltäneissä aikajoissa kaikki kilpailijat voimakkaasti valittelivat ruuhkasta radalla. Näissä kuvissa erinomaisesti näkyy se, mitä se sitten oikeasti tarkoittaakaan. Jokaisella kuskilla tuntuu olevan kiire ja näyttää siltä, että sieltä olisi matkan edettävä, missä vähäkään tilaa on. Kun radalla on 50 autokuntaa, niin silloin otetaan aikuisten oikeasti miehestä mittaa. Tämä toiminto tunnetaan myös periksi antamattomana kilvan ajona. Näissä kuvissa on ollut käynnissä taistelu neljännestä sijasta ja siihen on myös kuulunut hitaampien ohittamista. Valkoisella autolla ajava Rolf Ineichen joutuu lopulta antautumaan upean nousun tehneelle sinisellä autolla kaasuttelevalle Vito Postiglionelle, joka niittaa itsensä sille kuuluisalle ensimmäiselle hävitylle sijalle, eli neljänneksi. Viimeinen kierros ensimmäistä osakilpailusta menossa, ja draamaa sille tarjoilee Emanuele Romani, joka tässä nöyrästi antaa tietä kilpailun voittoon ajavalle Patrick Kujalan autokunnan Adrian Amstutzille. Italialaskuski ajautuu kaasupohjaisen radan ulkopuolelle, ja siten tuleekin muutos kuljettajasta matkustajaksi. Onneksi radan turva-alueet ovat riittävät, eikä hän tässä kärsi muuta kuin elämyksellisen tilanteen ja runsaasti aika hukkaa. Levi and the Leavies aikoinaan lauloi, että maalissa juhlitaan voittajapoikaamme Teuvoa, nimenomaan sitä maanteiden kuningasta. Sinne ei nyt kuitenkaan ole Teuvo saapumassa, vaan tämä itävallatalainen kaasualan yrittäjä Adrian Amstutz, joka mäntsäläläisen tallitoveri Iso Pate Kujalan kanssa pesi kaikki, mukaan lukien jokaisen ammattilaiskuljettajan. Niin kuin tuossa jo totesin, että Amstutzin ei tarvinnut edes hammasta purra suorituksensa parissa, koska Kujalla oli niitannut hänelle 25 sekunnin etumatkan. Maalissa tuo ero oli enää 9 sekuntia, mutta sitäkin silti voidaan sanoa ylivoimaiseksi voitoksi. Toiseksi korkeimmat mestaruuspisteet nappasi Harald Jägermeister, Eskelinen ja Barth jäivät rangaistuksen seurauksena pisteiden ulkopuolelle sijalle 24. Karmea pettymys tähän ensimmäiseen kisaan, että saatiin toi varikon läpi jo rangaistus ja kai se suunnin piti aiheesta tuli, mutta vähän oli huonoa tuuria, että eka muutosta kolarointia ja sitten Fredi ohitti keltaisen lippujen aikana. Liput olisi kyllä just, kun hän oli ohitti menossa rinnalla, mutta se maksoi meille paljon, se maksoi meille 50 sekuntia aikaa ja varmaankin podiumin sijaan maksoi. Tänään oli tällainen kisa, ihan ajollisesti ok, mutta kun aikaan pannaan 50 sekuntia varikon läpi ei ole aikaa, niin ei kyllä voi tulostakaan tulla silloin. Toinen osakilpailu käynnistyy samoissa merkeissä kuin ensimmäinen, eli jo lämmittelykierroksella muutama kuljettaja yrittää voittaa koko kilpailun. Romua on jälleen radalla ja lisää tulossa, kun suomalaiskuljettajien autokunnat syöksyvät liikenteeseen lähtöruudista 13 ja 27. Paalupaikalla on kultaisella autolla ajava Dennis Lind ja vierellään arkivihollisensa Vito Postiglione. Ilmassa on suuren urheilujuhlan tuntua, nyt kun jännitetään punaisten valojen vaihtumista. Kun edetään sarjan mestaruustaistelun kannalta ratkaisun hetkiä, niin sanon minun sanoneeni, että tästä ei hyvä heilu. Ja kappas siellä sitten italialainen Marco Mappelli menettää autonsa hallinnan ja osuu ties vaikka keneen ja moneen. Voihan veljet mikä tilanne. Eskelinen nippanappa välttää tämän katastrofin ja sen myötä nousee 5 sijaa. Samalla hän sekä kaikki muut tietävät, että tästä ei kilpailu tule jatkumaan, vaan nyt odotellaan keltaisia lippuja ja turva-autoa radalla. Kuskit selvittävät legendaarisen Aruussin mutkayhdistelmän ja Dennis Lind vie letkaa ennen Vito Postiglionea ja Harald Jägermeistersiä. Koska keltaisia lippuja ei kuulu eikä näy, niin sitten on vain lämättävä kaasupohjassa eteenpäin, kunnes toisin sanotaan. Ja sitten siellä sanotaan. Keltainen ledivalo alkaa radan reunoilla välkkyä ja kuskit hidastavat vauhdin taajamanopeuteen. Tilanne jäädytetään ja turva-auto lähetetään radalle keräämään letkakasaan. Lähtösuoralle jää 3 autoa. Marco Mappellin ajovirheestä lähtee domino pyörimään ja se lopettaa myös Arabiemiraattien Bashar Mardinin ja brittien Steven Tandin kilvanajon. Onneksi turvavaruset ovat erinomaiset, eikä tässä tilanteessa satu kenenkään muuhun kuin autoon ja rahapussiin.
Tässä vielä tuo tilanne uudestaan Mikko Eskelisen sisäkamerasta katsottuna. Suoraan edessä Mapelli osuu kanssakilpailijan ja karuselli on valmis. Siinä ei sitä kuuluisaa kissaa ehdi Mikkokaan sanoa, kun pitäisi tehdä jotain. Onneksi suomalaisella on hyvät välit onnettaren kanssa ja refleksit kunnossa. Otetaanpa vielä kerran uudestaan tämä tilanne. Kiinnittäkää huomiota punaiseen autoon ja sen tekemisiin. Kaikessa kiimassa Mapelli ei vilaise peiliin eikä siten näe vierellä olevaa kanssakilpailijaa, johon osuttuaan hän säikähtää ja sitten Days of Thunder-elokuvasta tuttu tilanne on päällä. Tilanteen uhriksi joutuu ensiksi Bashar Mardini ja sitten sinisellä autolla ajava Steven Tandy ei ehdi väistämään, koska suomalaiskuljettaja Mikko Eskelinen blokkaa Tandyn väistön ja osuma on välttämätön. Radan puhdistustalkoissa ja turva-auton perässä vierähtää 25 minuuttia ja kilpailu lähtee uudestaan käyntiin, kun ajamatta on vain puolet eli toiset 25 minuuttia. Samalla avataan niin sanottu varikkoikkuna eli kilpailijat voivat tulla viettämään pakollista varikkopysähdystä. Kärkimiehistä vain Harald Siegelmitz tulee varikkopysähdykselle, kun muut, kuten Lind ja Posti Klione jatkavat ja peräänsä he saavat Martin Kodrikin sekä muut vesselit. Myös Eskelinen ja Amstutz tulevat kuljettajien vaihtoon. Kuitenkin harmillisesti radan puhdistuksessa vierähti niin kauan aikaa, että Eskelisen kilpailustrategiasta 5 tärkeää minuuttia valui vessanpöntöstä viemäriin ja unelmapalkintokorokesijoituksesta jäi jälleen saavuttamattomaksi ajatukseksi. Kultaisella autolla ajava Dennis Lind vie letkaa ja Vito Posti Klione sekä Martin Kodrik seuraavat tiukasti perässä. Lamborghini Blancpain Super Trofeo -ratasarjassa ajetaan mestaruudesta 3 luokassa. Pro eli ammattilaiskuljettajat, kuten tämä nykyinen kärkikolmikko, ajaa omansa, kun taas Kujala ja Eskelinen kisaavat niin sanotusti puoliammattilaisten eli Pro M-sarjassa. Lisäksi 3. eli amatöörisarjassa ajavat vain niin sanotusti herrasmieskuljettajat. Tätä Lamborghini-sarjaa ajetaan Euroopan lisäksi Yhdysvalloissa ja Aasiassa. Tänä vuonna kaikkien kausi tulee joulukuussa huipentumaan Espanjan Valensiassa, jossa nämä 3 maan osan finaalikilpailut huipentuu niin sanotusti World Finaliin, eli Lamborghinin omaan MM-kilpailuun. Mikko Eskeliselle kilpailukausi ei ole ollut odotusten mukainen, eikä siten sarjatilanteen 6. ole sitä, mitä siltä on lähdetty hakemaan. Sen sijaan hän on erinomaisessa vauhdissa ollut rallin SM-sarjassa, jossa Tampereella syyskuun 4. viikonloppuna ajattavassa kauden päätösosakilpailussa panoksena on joko hopeinen tai pronssinen niin sanotusti superautojen luokan SM-mitalli. Mutta se siitä, ja palataanpa tähän kilpailuun, jossa mikään ei kuitenkaan ole muuttunut. Lind johtaa ja Posti Klione on toisena, Martin Kodrik seuraa 3. Seuraavaksi tällä kärkikolmikolla on edessä kierroksella, eli 7 kilometriä perässä ajavien ohittelu. Ruuhkaa riittää radalla ja taistelu kiihtyy, kun heillä on vielä tekemättä se pakollinen reilun minuutin mittainen varikkopysähdys. Vaikkakin tässä Lamborghini Super Trofeo-sarjassa jokainen kilpailija ajaa Lamborghinin itse rakentamilla ja myös katsastamilla autoilla, eli suomennettuna toisinsa nähden tasavertaisilla kilpureilla, niin tasoerot tulevat silti nopeasti esiin. Totta kai on selvää, että ammattikuljettajan statusta nauttiva kilpailija häviää amatöörikuljettajan horisonttiin, ja se onkin tämän lajin suola. Siksi on olemassa aikaisemmin mainitsemani luokkajaot, joka tarkoittaa sitä, että kokematonkin amatöörikuljettaja voi menestyä. Esimerkkinä kerron vielä, että Mikon saksalaisen Leipert Motorsport-tiimin 2. autokunnassa on australialainen amatöörikuljettaja ja 3. autoa luotsaa nuori nigerialainen amatöörikuljettaja. Kilpailujen kärkitaistelussa heitä ei näy, mutta silti he ovat korkealla oman luokkansa tuloslistoilla, kun sitten kärkimiehet Dennis Lind ja Vito Posti Klione ovat suorittaneet varikkopysähdyksensä ja palaavat tässä radalle vain ajatuksen erottamina. Kukaan ei kuitenkaan osannut odottaa, että 13. lähtöruudusta matkaan rykäissyt Patrick Kujala tiimikamerissa Adrian Amstutzin kanssa on kuin varkain noussut Lindin ja Posti Klionen ohitse uudeksi kärkimieheksi. Lisäksi kun tässä Lorenzo Veglia ajautuu pienen ajovirheeseen, niin Kujala pääsee entistä enemmän karkuun. Tapahtumarikas kilpailu saa jatkoa, kun tässä Roberto Pampatini antaa pienen pusun portugalilaiselle Sergio Montesille, joka spinnaa ja hänen matkansa keskeytyy hiekkadyyniin. Eskelisen autokunta starttasi kilpailun lähtöruudusta 27 ja on hiljaa hiipien noussut sijalle 12. Kuitenkin erittäin kovatasossa Pro M-sarjassa se riittää vasta 7. korkeimpiin mestaruuspisteisiin. Vaikka Freddy Barth ja Mikko Eskelinen ovat kuluvalla kilpailukaudella ajaneet erinomaisia kilpailuja, niin siitä huolimatta se ei ole riittänyt kuin 1 palkintokorokkeelle. Yksi syy siihen löytyy Lamborghinin toteuttamasta luokkajaosta, joka ei mene ihan kaikkien kansainvälisen autourheiluliiton oppikirjojen mukaan.
Otetaanpa esimerkki näistä kahdesta kuvasta olevassa veijarista. Sinisellä autolla yksin ajava Simone Pellini-Crelli ja tämän hänet ohittava ja myöskin yksin ajava Rick Breukers ajavat kummatkin Pro-Am-luokassa. Siis luokassa, jossa toinen kuljettaja on ammattilaistason ja toinen amatööritason kuljettaja. Meniköhän kaikki oikein? No mutta se siitä. Maalilippu heilahtaa jälleen suomalaiskuljettaja Patrik Kujalalle, joka jälleen Adrian Amstutzin kanssa tuli, näki ja voitti. Siinä ei selittelylle jäänyt milliäkään tilaa. 25 minuutin mittaiseksi tynkäkilpailuksi jääneessä tapahtumassa Kujalan voittomarginaaliksi kirjattiin lopulta 3,4 sekuntia. Aina ei kuitenkaan kaikki mene kuten elokuvissa, vaan tässä Amir Krensian autosta jarrut pettävät koko kilpailun viimeisessä mutkassa ja tilanne näyttää varsin hurjalta. Säikähdyksellä onneksi tästäkin selvittiin. Kujala siis vei nämäkin kapinat. Eskelinen ja Barth olivat lopulta 11 nopein. He jäivät isopaten vauhdista 36 sekuntia. Aika lyhyt oli tämä kisa, että ei tullut ajettua kilpaa kuin 0,5 kilometriä varmaan. Heti lähdössä sain hyvän lähdön kyllä ja pääsin tulemaan hienosti siitä, mutta ihan mun edessä oli useampi auto osui yhteen ja autojen sinko oli lähtösuoralla kumpaankin suuntaan. Onnistuin täpärästi välttämään sen kolaria ja pääsin puhtaasti läpi siitä sumasta. Sehän aiheutti sen, että kun siihen monta autoa jää, niin tuli safety cari sitten ja safety carin perässä ajettiin tosiaan loppu se mun kuskivuoro kokonaan ja Freddy hyppäsi rattiin ja Freddy ajoi loppukisan sitten ihan tyylikkäästi, mutta ei se riittänyt podiumille ihan, että ehjä viikonloppu sinällään meiltä, mutta ei tänään tullut kyllä minkäänlaista parempaa tulosta. Sarjatilanne Pro-Am-luokan osalta näyttää tältä. Kujala ajaa kohti toista mestaruutta ja Eskeliselle ei riitä edes ihme nostamaan hänet pronssitaisteluun. Ja näin kaksijakoisiin tunnelmiin päättyi tämä Belgian Spa-Francorchampsin osakilpailu viikonloppu. Mikko Eskelisellä oli murheita ja Patrik Kujala ajoi tapansa mukaisesti jälleen kanssakilpailijoille jäljet selkään. Lamborghini Blancpain Super Trofeo -ratasarjan 5. osakilpailuviikonloppu ajetaan syyskuun puolivälissä Saksan Nürburgringillä ja kausi päättyy joulukuussa Espanjan Valencian radalle. Nyt kiitos seurasta ja päräyttävää illan jatkoa. Energy drink and gum. Klikkaa plus.fi. Autot huoltaa Plus Pikahuolto ja öljyt vaihtaa Mobil 1 Express.